Ollaan tässä Vantaan Pumpulin pihalla ja mun nimi on Erkki Arima. Toimin tässä hallituksen jäsenenä. Meillä on pieni yhtiö, missä on 6 asuntoa ja hoidetaan kaikki talkoilla ja mulle osui tällä kertaa sitten tämä maalausurakka. Täällähän maalattiin tommonen 2-kerroksinen luhtitalo, jossa oli muutamia pieniä yksityiskohtia ja sen lisäksi 4 varastoa, jotka nyt oli tämmöisen hyvin pienen saunamökin kokoisia itse kukin. Luhtitalohan tuo tullessaan tommosen porraskäytävän ja ne luhtikäytävät, jossa on erilaisia yksityiskohtia ja antaa pieniä haasteita maalareille. Toi meidän takapiha, jossa on sitten parvekkeet ja terassit, niin siellä niitä yksityiskohtia oli sitten vielä 10-kertainen määrä lisää. Niin paljon kuin me talkoilla täällä saadaankin aikaiseksi, niin kun katsotaan tätä pienten rakennusten lukumäärää ja isoja seinäpintoja ja vähän vaikeitakin maalattavia kohteita ja korkeutta, niin kyllä se oli pakko vaan ammattilaisten apuun sitten tyytyä. No, lähdin sitten miettimään, että mistä ihmeestä mä löydän sitten sopivan maalausliikkeen maalaamaan tätä meidän taloa. Niitä liikkeitä kun on aika paljon ja laitoin sitten Googleen hakusanaksi pääkaupunkiseutu ja talon maalaus ja hittejähän sattui sitten aika älyttömän monta. Yritin poimia sieltä kuitenkin semmoisia kohtuukokoisia tai pieniä yrityksiä ja kun muutamia olin sitten katsonut, niin 3 nettisivut oli sitten sellaisessa kunnossa, että niiltä lähdin pyytämään tarjousta. 3 liikkeeltä niin tuli paikalle myyntimies tai työjohtaja arvioimaan työlaajuutta ja käytiin läpi mitä kaikkea täällä pitää tehdä ja ihan asialliset tarjoukset tuli 3 paikkaa. Kaikki kuitenkin vähän erilaisia, että hienosäätöä oli sitten jokaisen kanssa ja aika tasan 2 sitten edukkainta oli ja ehkä sitten semmoinen henkilökohtainen ote kaverilla, joka täällä kävi määrittelemässä, niin saa meidät päättämään, että otetaan taikomukselta homma. No hommahan lähti sitten liikkeelle yhtenä maanantaina. Tänne ilmestyi 2 nuorta naista ja rupesivat pesemään toisen päädyn seiniä ja seuraavana päivänä tuli 2 nuorta miestä lisää ja sitä seuraavana päivänä toiset 2 nuorta naista lisää. Tässä oli 6 ihmistä kaiken kaikkiaan tekemässä tätä urakkaa ja eipä heitä paljon tarvinnut ohjata. Oli tosi mukava nähdä nuoria, ahkeria, hyvin käyttäytyviä ihmisiä. Aikataulu meni aika nätisti, oli varauduttu semmoisia pari viikkoa, mutta kun sattui hyvä hellejakso kohdalle, niin tämähän meni 7 työpäivässä ihan nätisti ja oikeastaan sitä jälkihoitoakaan ei tarvinnut tehdä kuin ihan semmoinen 5 minuutin pieni 1 kulman maalauksen paikkaus. Todella upeasti meni läpi koko homma. Näitä pintoja tässä kun kattelee ja erilaisia tarkkuutta vaativia maalaushommia, niin mistään ei löydy kyllä moitteen sijaa, että me ollaan ihan 100% tyytyväisiä tähän lopputulokseen tässä maalauksessa. Kaikki pinnat on hienon näköisiä. Toivottavasti myöskin 20 vuoden kuluttua vielä, että lämpimästi suosittelen kyllä taikomusta.